Yo. Teijo alkaa plästää. Voit sä sanoa mitä vittu matoi sun kasvaa sun päästää? Teijo mustaa. Et sä et huomannut et sä et vittu on mustaa. Tuo ei sovi sulle. Sun kannattaa nyt tulla mulle. Jos haluat nopeesti tuonelaa. Se ei tapahtu huomenna, vaan tänään. Teijo pottaa sulle rööpistä vai jämät. Ja sä tiedät et sun päivä ei ole tänään. Teijo hoitavaa räpää. Mitä vittu sä yrität esittää sinä? Koska mä tuun sua lyömään. Vittu, otetaan Hannibal, jos voisit syödä. Koska nyt on jo myöhään. Teijo alkaa setittää ja sua vittu työltää. Joo, pois. Ei kun oikeesti sun setti ei vaan kiinnosta. Oikeesti miksi tulko lähellä sun hampasi on ihan vinossa. Eli niin se menee aina vaan täällä heitetään laine. Ja tosiaankin vittu aletaanko painimaan. Joten niin, meikä täällä dokasi pokasi. Sitten lisää täällä meistä olla possasi. Tosiaankin meikä nousuissa. Ei hei yleisö huomatte kuinka tolla jätkällä on kuset housuissa. Tosiaankin toi jätkä puhuu pisseistä. Isot vaatteet ei vittu miten kliseistä. Joten niin se menee aina vaan. Niin se menee sun setissä tyttää kukaan vittu tukkamuna. Nyt niis menee toi jätkä on niin ruma. Kuvottava tosiaankin. Joo. Niin ruma lapsi huomaa kasvoista. Jos toi on Jumalan luomus, niin Jumala ei saisi arvostaa. Sä oot varmaan nähnyt 8 Mile, joten sun pitäis tietää mitä on freestyle. Se ei oo se vitu riimi vihko, tai ne riimit mitä kirjoitti sun sisko. Joten ota iisisti vaan Teijo alkaa blaadimaa. Mä en halua sunkaan painia, mä haluan syytetä lapsiserkastumisesta. Tää ei oo vaarallista. Jos sä vaan pysyt ton viivan takana, Teijo pistää sut valkees kun lakana. Mä en usko mihinkään, mut mä en ole pakana. Joo, sulla on tuomarit sun vittu takana. Ja nekin haluttais jo puukuttaa selkää. Koska vittu kuka tollas noloi vittu pelkää. Joo, sä saat mua vittu tuplata. Haluut sä palkkioks pari Venäjän ruplaa vaan? Eikä saa ees tonnit, ei saa tätä ruplaakaan. Tosiaankin, me tuplaamaan, toi tuli tänne tummimaan vaan tupakkaa. Niin se menee aina vaan tällä tavalla, tommoset vaan pumpataan. Niin se menee kuitenkin, oot lapsi sekaantunut akakin. Tuolla vittu otit suikkeliin. Niin se menee aina vaan, heitetään meistä olla laina. Ja kuten äsken sanoinkin, joo, niin se menee, olet paska. Oot ainoastaan tähti sillä tavalla, et sulla on toi paska. Missä on tähden kuva, mut oikeesti kattokaa tätä jättä, ei helvetti kun ruma. Tosiaankin aivan paska, ja huomaan jätkästä myös se, että sille jäi pataa ajamatta. Eli flow vähän menee kuten meikä menee, mutta toi jätkä on selvästi spede. Jee, niin se menee, turha tulla siihen leveille. Olet kirpparista, eikö oikeesti he jätkä huomioika, että en jaksa enää puhua tästä koko hittarista. Yes sir! Iso käsi näille miehille! Ei mitään muuta kuin bäkkärille.